mansikoilla alkaa olla kiire, nimittäin mennään ainakin 1 miljoonaa. Timpo Tikkuppu seuraa tässä vaiheessa kakkosta. Kyllä lähti räväkkään mennä. Se sanoi ensin Savoksi, että mehtäpellon mansikat tulee, mutta en kerinnyt, kun on tullut vielä hidastunut. Aika lailla. Paikalla Timpo lounaisena joukkueen samaa kolmantena nelospaikalla. Tässä vaiheessa sitten oli Vesnak ja oman piruettinsa maakanta. Saadaan kolmatta kertaa kielä enää ympyrää. Siinä se on hidasta Koivulle. Eikö se Koivulle silloin kun pankki? Siltä. Ja nyt sitten... Nyt on hameet vähissä. Ryhmä 724. Lempäälän kohdalla. No niin, ja Metsäpellolle 7, Kotikumulle 5.